Piparkakun tuoksuista huomenta. Tänään mulla on vieraana piparkakkutalomestari Minna Kuukka. Mä oon aina tehnyt niin, että mä oon nämä elementit niin kuin koristellut ensin. Joo. Ja sitten kun ne on koristeltu, niin sitten mä oon ne koristeltuna kasannut. Siis sillä kuumalla sokerilla kasaaminen, niin se on hengenvaarallista. Joo. Mut ootko käyttänyt tämmöstä elintarvikeliimaa, nimittäin nyt kasataan tällä? Piparitalo on isompaa taloa, en ole koskaan rakentanut. Ja kyllä mä oon vähän ollut nyt niillä linjoilla, että voipi olla, että ihan nämä niin kuin rakennusprojektit. Mä joudun kyllä tässä arkkitehtuurissa olemaan niin kuin muiden armoilla, että kyllä mä tarvin kaavat. Lala, se on siinä. Se on hieno.